STT:n uutisia. Se on nyt pojat 6 tuntia palannut tuolla. Sakenee vaan. Sen verran kävin tutkimassa, että ei ole ainakaan kaupunkissa. Se on tuolla jossain pellolla varma. En tiedä mikä siellä palaa. Olisi joku kuivuri. Omakotitalon alueella siellä jossain. Oi, siellä omakotitalokin palaa. Kai sitä joskus joku ilmoittaa. Menkää nyt joku sammuttaa.